Suomi toisen kerroksen ottelu HPS:stä ja jotenkin Vantaa pääsi täällä palolle, niin vieraille 0-10 voittaa HPS:stä päämpäät Jari Antola, niin miten, millaisen yhteenvedon tekisi tästä pelistä? No, tulossaan sen kertoo, että ei tässä niinku periaatteessa ollut kuin yksi joukkue, joka selkeästi oli nälkäinen ja halusi tämän pelin voittaa, ja niiden tekeminen oli hyvällä tasolla, että ero oli aika huikeeta. Ei mua se tulos sinänsä tässä niin kuin harmita ollenkaan. Mua enemmän harmittaa se, että meidän oma joukkue ei päässyt sille tasolle, missä me pystytään pelaamaan. Ei tiedä mistä se johtuu. Onko se sitten siitä, että meillä oli just kuitenkin 2,5 viikkoa taukoa, että pelituntuma oli ehkä vähän kadoksessa, mutta 10-0, niin ei siinä hirveästi selitetä. Sitten punamustan päämme Jari Väisänen, sun näkemys ottelusta. No saatan näin, että tänään oli paljon pelaajia, jotka ei paljon saanut minuutteja vielä tällä kaudella, niin se näkyy, sen elkä oli tosi kova, halu näyttää, se näkyy kyllä tuolla kentällä, ne vielä onnistui tänään tosi hyviä. Se mikä meillä oli teemana, että on kova prässi, että ei antaa kyllä yhtään tilaa, että otetaan heti se tila pois ja saman tien pallo meille, ja sitten mahdollisimman paljon sitä omaa pallonhoitopeliä, ja mahdollisimman korkealle haluttiin se pallo kuin tänään sitten, ja näin saatiin aika hyvin se pidetty se. Sitten Sanni Fransin mukaan tulo toi tuohon taas tätä ensimmäisen linjaa, tai ylimpää linjaa toi uusia vaihtoehtoja, että pystyttiin pelaamaan paljon sinne linjojen väliin, mikä oli myöskin tänään teemana, ja se onnistui tosi hyvin. Päästiin sinne ihan syvimpään linjaan ja sitten tiputtelemaan, tai sitten siihen seuraavaan päästiin kääntymään vaihtaa painopistettä, niin ne onnistui kyllä tosi hyvin tänään. Että se, että oltiin niin terävällä jalalla tänään liikkeellä kyllä, että ja selkeästi nyt pelaajat halusi näyttää. Että ei anneta mahdollisuutta, ja sen ne kyllä tänään teki tosi hienosti. Siellä oli paljon tänään onnistujia. Siellä Roosa Toivonen teki pitkästä aikaa maaleja, 3 allu tosi hyvin. Hienoja palloja maalille ja tänään 2 maalia tosi hienosti. Että ei se voi joukkuun nostaa noita pelaajia. Tosi hyvä. HPS:n sarjapelit jatkuu viikolla. Miten tällainen ottaisi palvelee sarjapelejä? Joo, toivon, että palvelee tuota, ja tässäkin tuota, erinäisistä syistä ollaan nyt taas sitten jouduttu vähän uusia pelaajia uusilla paikoilla tähän peliin laittamaan. Ja esimerkiksi topparina palasi Nette, joka ei siinä normaalisti ole pelannut. Ja sanoisin näin, että yllättävän hyvä suoritus, vaikka hän ei todellakaan ole puolustuspään pelaaja. Mutta toivotaan nyt tietysti iso asia, mikä parin päivän aikana on, että pitää palautua. Nyt tietysti pitää nopeasti unohtaa tämä tulos tässä näin ja taas valaa se usko niin pelaajiin, että kyllä te niin osaatte, että tänään me ei sitä palloa pystytty pitämään. Okei, mä löydän sieltä monta syytä, miksi me ei pystytty pitämään. Yksi on tietysti, että PK-prässi oli korkealla, mutta kyllä me niin myös oltiin hätäisiä siinä. Ei me edes haluttu oikeastaan niin uskaltaa ja haastaa. Luovuttiin ihan liian helposti pallosta toinen, mikä tietysti vähän ihmetyttää, että ei meidän pelaajilla siellä krampannut, ei meidän pelaajat näyttänyt niin kuin sillä tavalla väsyneeltä, mitä se sitten kertoo. Oliko se sitten, että monta maalia oli jo tullut omiin, niin siinä oli sitten jo vähän niin kuin niska taittunut. Toivotaan ainakin, että nyt on saatu kroppa hereille. Tämä oli niin kuin vaikka tuossa jo sanoin, niin iso ero, mikä tässä niin kuin kahdessa joukkueessa on se, että TK oli terävä, oli selvästi niin kuin ensimmäiset 2-3 askelta nopeampia, taas päästiin etupuolelle helpommin, reagoitiin nopeammin, ja ne on niitä pieniä asioita, millä sä niin kuin ratkaisit nämä pelit. Oikeastaan sama kysymys PK-puolesta, että onnistumisen monelle pelaajalle. Sehän palvelee hyvin näitä tulevia sarjapelejä. Tuo ehdottomasti tämä palvelee tosi hyvin. Siinä me saatiin tänään huilautettu pelaajia, jotka sitten ehkä pelaa lauantai, katsotaan nyt mikä on sitten aloitus lauantai. Mutta se mikä minusta oli hyvä tänään tuohon tulevaan yhkipeliin, koska Jyväskylä on tosi vahva 1-1-tilanteessa. Tänään meillä oli myöskin tiemmoinen, että me ei ruveta painimaan tuo kentällä palloa liikkeelle ja kaveri juoksemaan. Ja ei jouduttu semmoisia, siellä on vahvoja pelaajia Hopsilla, niin ei jouduttu semmoisia vääntötilanteisiin montaa kertaa. Ja se on se, että pidät koko ajan pallon liikkeessä, niin on vaikea päästä kiinni siihen. Se oli meidän yksi, mikä tänään hyvin onnistui kanssa.